Häh? Olisiko toi Samu tänään? Voitaisko me tänään yrittää? No, kysellään kun nähdään ne Ossin vanhemmat. Ei Ossi vastannut. Ossi ei vastannut. No niin, kato vaan ettei tuu niitä pääkalloheimolaisia tuolla. Ne ampuu jo nuolipyssyllä tänne, lentelee nuoli. No, Sofius on ohjausta. missä? Fiatissa. Ei oo. Missä Fiatissa? Siinä Ei oo. Ei siinä oo. Miksi siinä ohjakirjassa lukee jotain? Niin, niitä joistain malleja.